Mä kyllä nyt lähden hakemaan. Menee liian pitkään, kun mä yritän tulla takas. Jos mä varovasti yrittäisin mennä tästä tänne. Näin. Ui. Ei paranna hippiä. En minä tiedä. Pakko mennä katsomaan. Joo, tietenkin. Nope. Täällä olisi myöskin ihan hyvä paikka tälle suojautua. Oho, se oli meidän nenä edessä. Hahahahaha. Me kyllä voidaan räjäyttää näitä juttuja. Tuleehan nyt. Ei sulla kyllä tää. Ei, mun paikka. Hyvin menee. Vistu sekkaan eikä nähty yhtäkään vihollista. Eli tässä on vaan... Oi vittu. Tässä on sitten... Oi saatana. Tässä on sitten vaan tarkoitus selviytyä mahdollisimman pitkään. Vilko lähti alkuun. Mulla on vähän niinku nää tulee tähän pukaamaan. Tulee ensimmäinen tankki. Voi helvetti. Tää ei mene kovin hyvin. Näin. Kun nyt ainakin tämän 4 minuuttia selviäis, niin... Osea jees. Oliko siinä 2 hunteria? No ei kai.
Hei! Se on smokeri vapaana. Francesta viedään. Onkohan tässä muuten kutee jossain lähellä? Mekin alkaa vähän niinku loppumaan. Hei! Ville kuoli. Se oli lähellä. No, voi helvetti. Oi vittu, nyt me kuollaan. Mä oon pileissä. Lagaa. Tankki mun perässä, mä oon tulessa ja... Purjon peitossa. Ai jaa, kiitos! Spirit in capitat. Nyt on hunttarikin päällä. Mä oon 1,5 minuuttia pidempää. Oi. Pidän ne pillit. Voi helvetti nyt. Saa pronssimedallin. Oi, sorry Francis. Hunteri. Nyt mä näen muuten sun lenka. 5.8. Voin kyllä sanoa, että tää on... No niin, nyt se kuoli. Voin sanoa, että tää on aika mahdoton kyllä vetää kahdesta, kahdella botilla. Mulla on nää 15 kutia. Hei, ette vedä mua alas. Aa, se oli siinä. Hei sinä kutoja. Hei! Et työnnä mua ylös ohi ratkossa.
No saan paha achievementi. Pääsin ainakin tavoitteeseen, että tapettiin se, tai sain sen bronssi ainakin. Kyllä mä olisin toivonut, että oltais saatu se kulta, mutta... Jep jep! Tässä oli... pelailu let's play, mikä tän tonkaan. Let's-Vodeedistä. Mä voisin seuraavaksi näyttää tuota... missä on serverin kiinni. Voisin näyttää, minkälaista on pelata tota noilla... jombella.